Moikka moi! Tänään tuli huhtikuun Boxy Charm yllättävän nopeasti. Tosin nythän onkin jo melkein viimeinen viikko hätäkuuta. Joten käydään kimppuun. Tämän olen jo itse aukaissut. Täältä löytyy tämmöisenä kuin Peace, Love and Boxy tämän kuukauden teemana. Ja tuttuun tapaan täällä on tuotekortti, missä kertoo nämä tuotteiden tiedot ja hinnat. Nyt oli tuotteita tässä boksissa yhteensä 5 kappaletta. Ja aloitetaan tästä jonkun päällimmäisenä. Tämä on Artist Couture Diamond Glow Powder, eli tämmöinen puuterin muodossa oleva highlighter. Ja minulle tuli sävyissä Summer Haze. Ja katson, saanko nää auki. En, joten lasken kameran hetkeksi. Noin, eli tässä kyseessä on tämmöinen. Ja tuossa näkyy vähän tuota sävyä. On aika tuommoinen vähän kuparisen värinen. Noin, avasin pari tuotetta valmiiksi, mutta katsotaan ensin nämä siveltimet. Luxie merkiltä tuli 3 sivellintä. Tässä on 209, 245 ja 512. Isompi ja pienempi häivytyssivellin sekä sitten pieni contour-sivellin. Sitten löytyi Beautiful Real merkiltä Finish Line Liquid Eyeliner. Tämä taisi olla ihan musta, kyllä. Sävy on Jet Black. Sitten täällä on Steve Laurent merkin huulikiilto. Tätä ei luultavasti saa. Tämä on tosi tiiviisti tänne laitettu. No niin, eli tämä on tämän näköinen. Tämä on sävy Champagne, eli champagne. Tässä on mukana tuommoista kultaista shimmeriä. Ja sitten viimeisenä Purity Complexion Authority Festival paletti. Tämä on tämän boksin arvokkain. Sanon hintatiedot kohta jokaisesta. Se näyttää tältä. Tuossa on noita sävyjä. Täältä löytyy mattaista shimmeriä sekä 2 glittersävyä. Ja näähän on tosiaankin pigmenttejä. Eli todennäköisesti tulee ainakin tuo pinkkisävy värjäämään, niin kuin yleensä aina. Tämä paletti oli hinnaltaan $36 ja siihen tuli mukana näyte tästä samaisen merkin lumivärin pohjustajasta. Sitten Luxien siveltimet oli $28. Sitten tämä highlight puuteri oli $27. Sitten toisena oli tämä huulikielto. Tai siis neljäntenä $22. Ja edullisin $16 oli tämä Beautiful Realin silmänrajauskynä. Ja näistä tiedän jo, että tämä highlighter
menee eteenpäin sekä sitten tämä rajauskynä. En pahemmin tämmöisiä highlightereita käytä. Ja rajauskynät kestää itselleni ikuisuuden. Ja niitä löytyy jo omasta takaa, niin tämä joutuu eteenpäin. Muita testailen iloisin mielin. Ja tämä taas olla ensimmäinen lumiväripaletti, jonka Boxy Charmista sain. Eipä se ollutkaan kuin toinen. Tarten oli eka ja nyt sain tuon puurin. Mutta sellainen sisältö tällä kertaa. Moi moi!